No tässä valitaan aina ne sopimukset, mitkä halutaan, että nyt nämä on vanhoja sopimuksia ja niistä pitää kiinni. Eikä tehdä, sanoo Essayah. Joo, niin kuin Essayah sanoo. Anteeksi, Anders. Niin kuin Essayah sanoo, mutta silloin kun puhuttiin maahanmuutosta esimerkiksi, niin niitä sopimuksia, niistä ei tarvitse pitää kiinni. Noi on sulkenut nyt 3 konsulaattia jo Venäjä meiltä. Siis hetkinen, onko nyt presidentiksi pyrkivä ihminen, joka ei halua noudattaa kansainvälisiä sopimuksia? Harri Harkimo. Mä uskon, että siellä on Venäjän kanssa ei tarvitse noudattaa sitä sopimusta.